No moro! Tämä olisi tämmöinen lyhyt oppitunti siitä, että mitkä ovat sähkötekniikan perussuureet. Ja tämä homma tässä on sivulta 34, ja siitä voi katsoa sitten niitä myöskin tässä. Ja ne tehtävät sitten tästä asiasta on sitten siinä sen kappaleen lopussa. Ja tästä lähdetään liikkeelle sitten näin, ja semmoinen tosiasia meillä oli olemassa, että tämä koko touhu, sähköalan perusteet ja alkeet tässä, ne perustuu muutamaan semmoiseen perussuureeseen, mitä siellä sitten on. Ja koko homma periaatteessa sitten on osa niin kuin fysiikkaa. Niin kuin tämä on se iso juttu, ja tämä on sitten siitä semmoinen osa, on näin. Ja ne on mulla tässä tämmöisen taulukkona. Ja se mikä siinä on, nyt sitten ehkä näin, että jos ollaan oikein pikkutarkkoja, siis näissä kirjoissa se on, mutta tämä suuren lyhenne, tämä kirjain tässä, niin se on tässä kursiivina, eli tällä vinossa, tossa näin, ja se itse yksikkö sitten on niin kuin suorassa. No, sehän oli näin. Nämä sähköopin perussuureet tässä, jännite, sen lyhenne on U, ja yksikkö totta kai voltti, ja sitten siinä yksikön lyhenne on sitten V. Ja se on jännite tossa. Ja sitten seuraavana tossa virta, ja se on iso I tossa. Ja yksikkö totta kai amperi, ja lyhenne on iso A. Se olisi semmonen. Sitten tossa kolmas, eli resistanssi, iso R, ohmi, ja sitten sen lyhenne on tommonen tossa, se ei ole O, vaan tommonen hevosen näköinen merkki. Se on kreikkalainen iso O-kirjain, eli omega, se on tommonen. Ja sitten tossa, ehkä neljäs, teho, P, on tossa iso P, watti, ja tossa tupla V. Olisi näin. No palataan tähän jännite-riviin, mikä mulla on tässä, niin jossakin päin maailmaa, ehkäpä pääosin Yhdysvalloissa ja siellä päin, niin tämäkin on siellä V. Että niin kuin V on vaikkapa joku 9 V:tä, eli volttia, niin siinä voi tulla semmoinen sekannus, että jos katsoo niin kuin sen maan osan jotakin tämmöisiä kirjoja, missä käsitellään samaa asiaa, niin se voi olla siellä V. On näin. Mutta tässä Euroopassa nyt sitten näin, kun ollaan täällä touhutaan, niin se on nyt se U. Ja tossa on näin. No sitten tossa on näin, että käydään tuossa vähän sitten lähemmin nämä tarkoittivat. No palataan tähän jännite-riviin, mikä mulla on tässä. Ja jos katsoo jotain kirjoja, mitkä on sitten tehty vaikka Yhdysvalloissa, niin siellä se mikä tässä on U, niin siellä on myöskin V, iso V. Mutta siinä tulee helposti sekannus, että minkä takia sekin on V, jos tämä volttikin oli iso V jossakin asiassa. Mutta tässä Euroopassa kun ollaan ja tehdään, niin täällä se on U ja yksikkö on V. No lähdetään katsomaan tässä sitten vielä, mitä nämä tarkoittikaan tälle yksityiskohtaisesti. Eli jos jossakin on joku jännite tossa, niin se on sitten niin kuin sähköinen potentiaaliero. Eli siinä välissä on mitattavissa joku jännite. Kaikki tietää semmoisen, että 9 voltin paristo, semmoinen pikkupatteri, niin siinä on plusnapa ja miinusnapa. Siis kaksi semmoista metallista pyöreät juttua siinä on vierekkäin niin kuin näin. Että siinä olisi mitattavissa 9 voltin jännite. Ja sitten, eli siinä on plusnapa ja miinusnapa, niin muodostamalla niiden välin jonkun virtapiirin, niin sitten siinä kulkee sähkövirtaa silloin. Okei. No se jännite, mikä tässä sitten on, niin jotkut patterit ja paristot tuolla näin, niin ne on sitten siitä, että pääosin 1,5 volttia, 4,5 volttia, 9 volttia, sitten on 12 volttia voi olla joku akku, 24, 48, joku vaan mikä siellä sitten on, niin sitten tässä, että
toinen tämmöinen vakioarvo, mitä meillä on olemassa, on tuossa pistorasi jännite, eli se on 230 volttia, mikä on tässä. Näin. Ja sitten siinä, että kun mennään tästä ylöspäin, niin, jossakin tuolla maaseudulla, kun menee niitä sähköjohtoja, menee siellä tuolla peltojen vieressä, niin se voi olla semmoinen, että 10 000 volttia tai 20 000 volttia. Ja sitten siellä Suomessa suurin jännite, mikä sitten siellä on jossakin tarjoilla, on 400 000 volttia, joka lähtee sitten sieltä jostakin ydinvoimalan pihalta ja menee sitten tuolla ympäri Suomea sitten siellä. No, sitten tässä on tämmöinen homma, että monet näistä suureista tässä näin, että on tullut niiden keksijöiden mukaan. Oikeastaan kaikki nämä on tullut luultavasti, niin kuin onkin tullut. Että voltti on tullut tommoisen kuin volta. Sitten siinä amperi on tullut ampeeren mukaan. Sitten tuossa Georg Ohm on keksinyt tuossa ohmin. Ja vieläpä se, että toi watti on tullut semmoinen kuin James Watt oli näin. On sitten ollut siinä sitten semmoinen keksijä. Noin. Sitten tässä jatketaan ja on olemassa kahta erilaista jännitettä. On tasajännitettä ja sitten vaihtojännitettä. Ja tuossa AC tai DC on tuolla. Tästä tulee näin, että alternative current tai direct current on tuossa. Eli AC on vaihtojännitettä ja sitten DC on tasajännitettä, on näin. Eli se on taas tämmöinen kuvaaja mulla nyt tehty näin. Että jos tässä menee mulla aika tänne päin, tässä mulla on millisekunteina, mutta ei sillä mitään väliä mikä se aika on. Se voi olla sekunteja tai päiviä tai tunteja, joku vaan. Niin jännite tässä, se on tuolla, tässä on 0 volttia ja tässä on 10 volttia näin. Niin ajan mukaan, jos aika menee tässä eteenpäin, niin tämä tässä ei muutu minnekään. Se ei mene ylös, se ei mene alas, vaan se on tuossa vakioarvo 10 volttia. Niin silloin se on tämmöistä tavaraa kuin tasajännite. On näin. Ja sitten tässä jos ollaan oikein niin kuin pikkutarkkoja sen suhteen, niin joku akku tai patteri tai joku muu, niin jos tämä olisi vaikka vuosia, 5 vuotta, 10 vuotta näin, niin silloin se ei välttämättä ole ihan tasainen, se voi mennä tästä alaspäin näin, mutta se nyt ei ole se idea, että tämä aika tässä olisi mitään vuosia, vaan joku tämmöinen niin kuin tavallinen aika, minuutteja tai sekunteja näin tuolla olisi tämmöinen homma. Ja sitten, eli periaatteessa aika moni tämän päivän laite, kun tässä nyt on meillä pöydillä käytössä, niin toimii tasajännitteellä, on näin. Älypuhelimet, taskulaskimet, läppärit on näin. Mutta mitä sitten, kun se läppäri tai muu, niin sehän kytketään pistorasiaan, missä on vaihtojännitettä, niin se on vähän eri juttu. Niin siinä on muuntaja, joka muuntaa sen sitten ensin pienemmäksi vaihtojännitteeksi ja sitten lopullisesti tasajännitteeksi, joka vaikka sitten lataa jotakin akkua tai laittaa päälle jonkun asian tai muun tuolla. On näin. No, sitten tässä se toinen vaihtoehto oli tässä, eli AC, eli vaihtojännite, on tossa. Niin tässä on tämmöinen homma, että on samanlainen täällä, tämä vaka-akseli, tämä on aika, ja nyt tämä tässä on millisekunteina. Eli tuossa kohtaa on näin lähtenyt 0 voltista, mennyt tuossa näin huippuarvoltaan 10 volttia. Ja siinä kohtaa on mennyt 5 millisekuntia. Niin sehän on semmoinen arvo kuin 0,005 sekuntia olisi tässä. Eli todella vähän aikaa. Okei, ei mitään. Sitten tuossa mennään eteenpäin. Mennään näin. Ja 10 millisekkaa on mennyt. Niin se sama jännite tuossa, niin nyt se onkin sitten siinä nollassa. Se on lähtenyt 0 voltista, mennyt plus 10 volttiin, mennyt tuossa
sitten taas nollaan ja se menee sitten tänne -10 volttiin 15 millisekunnin kohdalla, kunnes taas palaa tästä tähän. Ja siinä kohtaa on mennyt sitten aikaa 0,02 sekuntia, olisi näin. Ja tämä sama asia, eli 0,02 sekuntia on sama kuin 20 millisekuntia, mikä on tossa. Se on sama asia. Niin tämä on tämmöinen juttu, eli täällä kun se menee täällä nollasta plussaan, sitten se menee tässä nollasta taas miinukseen näin, niin se, miten nopeasti tämä tapahtuu, yksi tämmöinen koko jakso, mikä menee näin, kauanko se kesti, niin siitä muodostuu vaihtojännitteen taajuus. Ja tämä asia tässä on sama asia, että se menee 50 kertaa 1 sekunnin aikana, koska näitä tämmöisiä 0,02 menee 50 kertaa 1 sekuntiin. Niin se meinaa sitä asiaa, että tämä on 50 hertsin vaihtojännitettä. Tämä asia. No, monihan voi kysyä semmoista asiaa, että onko joku vaikkapa sitten 5 volttia paljon tai vähän, että onko 1 000 000 volttia paljon tai vähän, niin periaatteessa se, että jos sun lähtee niin kuin 0 voltista, niin joku 0,0001 volttia, niin se ei ole kyllä paljon mitään. Ei ole periaatteessa semmoista käyttökohdetta sitten siinä ole. Että joku tämmöinen, siis joku laite, vaikka taskulaskin tai joku muu, niin ehkäpä 1,5 volttia jossakin näin. Joku pikku LED-taskulamppu on samanlainen, toimii siinä, ehkä sitten siinä muutaman voltin jännitteellä on näin. Sitten kun siellä menemään ylöspäin näin, niin siellä joku 1 000 000 volttia, niin se on tosi paljon jos siellä. Taas semmoisen käyttökohteet on taas vähän näin, että ei välttämättä hirveästi sitten ehkä ole. Joku voimalinjat tuolla, kun sähköenergiaa siirretään sitten paikasta toiseen jonkun ison maan niin kuin läpi tuolla, voi olla semmoinen homma. Näin. Sitten tässä, että jos sulla on käytössä tekoäly, niin sä voit kysyä tekoälyn mielipidettä siitä, että mitä eroa näillä sitten oli. Ja piirtämään sitten kuvavaihtojännitteestä, joka huippuarvo 20 volttia ja taajuus 100 Hz. Ja sitten voitte sitä vertaa sitten tähän kuvaan, mikä sitä sieltä tulisi. Sitten tässä vielä jatkuu tästä hetken, että tässä nähdään tämmöisiä peruspikkuparistoja, mitä tuolla sitten on jossakin käytössä. Että se 9 voltin patteri on tämän näköinen tuolla. Se, mikä on vähän pienempi, niin se on plussa. Ja se, mikä tässä on vähän isompi näin, niin se on miinusnapa näissä. Sitten tässä on, tämä tässä on AA-paristo, eli 2 A-paristo. Niin se, missä on tämä tämmöinen pieni uloke tossa, tämä näin, niin se on plussa. Toinen puoli on miinus. Tämä puoli tässä on miinus. Se plussa olisi tuolla puolella, näin. Ja tämä tässä, toi pienempi näin, tämä sekä toi on 3 A-paristo. Niin ehkäpä nämä tuli sen takia aikoinaan, että kun laitteet pienenivät, niin kuin pienenee edelleenkin tuolla käytössä, joku vaan mikä ikinä onkaan, niin nämä ei enää mahdu sinne. Niin vaikka kaukusäätimet sun muut, niin niihin menee monesti näitä. Tai näitä. Ja sitten tuossa on tämmöinen tässä. Tämä malli on semmoinen kuin LR44, mikä muuten lukee tossa. Se on tuolla. Tuo näkyy toi. Niin nappipattereita voidaan käyttää jossakin vaikkapa joku herätyskello tai joku pikku lämpömittari tai jotkut semmoiset pikkupelit, niin menee sitten noin tuolla. On näin. Niin tässä kaikki nämä tässä ovat 1,5 volttisia ja tämä tässä on 9 voltin paristo. Se on näin. No sitten tuossa, eli virta tai sähkövirta, niin se on semmoinen asia, että
on semmoinen muutama edellytys, että jossakin virtapiirissä kulkee sähkövirtaa. Siellä pitää ensinnäkin olla joku jännite, joku vaan jännitelähde kytketty sinne. Ei sillä ole mitään väliä mikä se on. Se voi olla joku paristo, se voi olla joku akku, se voi olla joku vaikkapa sitten pistorasiakin jännitelähde omalla tavallaan siellä on näin. Niin, ja sitten siinä pitää olla joku johtoa on näin. Se voi olla tässä joku kuparijohto. Pääosin kaikki semmoiset pienet laboratoriotyöt, kun tehdään jossakin luokissa, että joku pikku lamppu syttyy siellä, niin ne taipusat pikkujohdot, kun siellä liitetään näihin, ne on kuparia tuolla. Ja jotkut sähköjohdot on myös alumiinia, mutta ne on sitten semmoiset tosi isoja. Eli periaatteessa semmoinen, jos joku asunto, joku talo tai joku koulu tai kerrostalo, niin sen koko homman tämä niinku syöttökaapeli, se voi olla alumiinia. Okei, no kuitenkin. Sitten siellä pitää olla joku semmoinen, mikä kuluttaa sitä sähköenergiaa. Se voi olla joku lamppu, se voi olla joku vastus, mikä lämpee, se voi olla joku moottori, silläkään ei yhtä väliä mikä se on. Mutta kunhan se virtapiiri on suljettu, niin sitten se kulkee virta. On näin. Sitten tässä on tämmöinen muutama tekoälytehtävä. Sä voit tehdä noin, jos haluat. Katsoa, tuleeko mitään hauskoja vastauksia. Okei. No, tässä sitten näin seuraavalla sivulla on tämmöinen juttu. Eli tässä on 2 vaihtoehtoa. Virtapiiri on suljettu ja virtapiiri on avoin. Eli mulla on tässä sitten joku vaan jännitelähde. Tämä on tämmöinen, että tämä tässä olisi liitetty tuohon sähköverkkoon pistotulpalla. Ja se muuttaa sitten tuossa vaikkapa sitten tasajännitteeksi tuossa jännitteen. Ja silläkään ei ole mitään väliä, mikä jännitearvo siellä on. Mutta se pitää olla joku jännite, joku enemmän kuin 0. Vaikkapa 12 volttia. Niin sitten käy näin, että tosta näin, täältä menee sähkövirta tonne. Ja sitten täältä se menee tuolta näin ja palaa täältä tähän ja tuolta menee miinusnapaan, mikä on näin. Tossa. Ja sitten toi toinen vaihtoehto, eli tässä on mulla joku akku. Näin. Ja tässä mun lähtee näin, että tuossa plusnavasta olisi näin. Siellä menee tässä kytkimeen tossa, mutta okei, kytkin tossa on auki, niin virtapiiri on avoin. Eli ei pääse mitään tapahtumaan. Ei pääse menee tästä virta läpi. Kunnes joku tosta painaisi sen päälle. Klik. Se voi olla joku painike, se voi olla joku vipu, jossakin vaan. Ei mitään väliä, minkä näköinen se kytkin on. Kunhan tapahtuu tossa kytkentä, tossa näin. Eli tämä vino-osuus tässä suoristuu tonne. Sitten kävisi näin, että tossa virtapiiri menisi tosta tänne kiinni ja sitten tämä nimenomaan lamppu tossa sitten hehkuisi sitten siinä. No, on olemassa semmoinen asia, että sähkötekniikassa eli sähköopissa on tosi monta semmoista muistisääntöä, mikä pitää tietää. Niin on olemassa semmoinen eräs muistisääntö kaikkien muiden ohella, että sähkövirta, se kulkee plussasta miinukseen. On näin. Tässähän se oli tuolla. Että tässä menee plussasta, virta tonne suuntaan menee näin ja menee tuolta miinukseen. Otan tuosta takaisinpäin, jos se saisi tuohon samaan kohtaan. Tossa. Menee plussasta miinukseen, jos on siis kysymys tavallisesta tasavirtapiiristä, on näin. Ja sitten kävi kuitenkin näin, että kun keksittiin semmoinen kuin atomi ja sitten siitä monet muut asiat, niin se onkin se homma, elektronien liikettä siinä johtimessa, ja se liike onkin päinvastainen. Että se meneekin oikeasti miinuksesta plussaan. Mutta sitten luultavasti päätettiin näin, että nyt sitten, että koska siihen maailman-aikaan joskus kauan sitten oli jo olemassa luultavasti jonkinnäköisiä virtapiirikuvia, piirroksia tehty siellä, plus ja miinus on tossa ja virta menee tänne ja tonne,
niin jos ne nuolet olisi silloin muutettu, niin olisi tullut silloin isoja väärinkäsityksiä virran suuntiin. Ehkäpä se, jos se olisi tehty silloin jo, niin, ei välttämättä tänään nyt olisi enää ollut, mutta silloin olisi ollut. Joku ehkä mietti sen sitten näin. Ja siitä hommasta on tässä kuva. Eli tuolla plussa, miinus. Plussasta menee virta, tonne suuntaan menee virta, näin. Ja se menee tämän läpi täältä ja tonne, mutta se kävikin näin, että se onkin päinvastainen sitten tuossa se, tämä itse elektronien virtaus on näin. Sitten tuossa seuraava homma, eli resistanssi, ja se on semmoinen suure, mitä periaatteessa ei välttämättä sitä ei pysty niin kuin näkemään välttämättä, että onko jossakin vähän vai paljon resistanssia. Se pitää jollakin tavalla mitata tai sitten tietää, mikä sitten on kussakin komponentissa sitten sen resistanssi. Ja se oli näin. R oli sen toi suuren tunnus ja yksikkö oli ohmi ja se on tommonen tossa. Eli tämmönen tässä. Ohmimerkki on tommonen tuolla. Ja voisi sanoa näin, että jossain kohteessa on hyvä, että resistanssi on iso, ja sitten toisinpäin, että hyvä, että se olisi pieni. Vaikka sähköjohto tuossa, joku sähköjohto näin, niin silloin se on hyvä juttu, että se resistanssi siellä on pieni. Koska sitten sen tarkoitus on se, joku sähköjohdon, että se sähkövirta, mikä siis on, että se menee sinne sitten mahdollisimman helposti sinne sähkölaitteelle. Oli se mikä vaan, lamppu, mikroaaltouuni, leivänpahdin, joku vaan. Ei siellä ole mitään väliä, mikä se on. Mutta aika moni tämmöinen sähköopin tämmöinen asia lähtee siitä, että meillä on joku semmoinen kuin elektroniikan komponentti. Niin vastuskomponentti, se on semmoinen vähän niin kuin tämän näköinen, että siinä on jalka tossa, sitten on tämmöinen pieni neliskanttien tämmöinen tommonen osa, ja tässä on värejä, mikä on näin tuolla. Ja se on kytketty juottamalla johonkin virtapiiriin tai piirilevyyn johonkin vaan. Tai sitten siinä on vaan, se on pöydällä irtonaisena tossa, niin siinä pystyy sitten mittaamaan, että mikä sen nimenomaisen vastuksen oma resistanssiarvo sitten on. Niin se voi olla vaikka 27 ohmia tai se voi olla 15 ohmia tai 3 ohmia tai joku 50 kiloohmia, 47 kiloohmia tai 100 megaohmia, joku vaan. Ja mega, tämähän oli miljoona, oli näin. Ja jotain siltä väliltä on näin. Ja sitten tossa, että resistanssin, eli joku vastus, niin niiden tehtävänä on rajoittaa sähkövirran kulkua. Ja tästä eräs esimerkki on semmoinen, että tänä päivänä on tullut käyttöön kaikkiin tämmöisiin, joku pikku taskulamppu, niin se ei ole välttämättä enää semmoinen hehkulamppu, semmoinen perinteinen, vaan se on LED. LED tuottaa tosi paljon enemmän sitä valoa kuin lämpöä. Niin jotkut LEDit, semmoiset perinteiset kuin tuossa sitten on, joku merkkivalot sun muut, niin niitä ei voi laittaa suoraan virtapiiriin plussa ja miinukseen, vaan pitää laittaa sinne vastus mukaan, joka sitten rajoittaa sitä sähkövirran kulkua siellä, jotta se ei palaisi. Siis mä tarkoitan sitä, että se palaa, että se menisi rikki, kun menee liikaa virtaa. On näin. Ja toinen vaihtoehto tuottaa lämpöä, eli vaikkapa joku liäsi. Se on semmoinen pyöreä vaan se vastus siinä. Tai kiuas, niin ne on siellä vähän niin kuin pystyssä, vähän tämän näköinen. Että on ton näköinen niin kuin semmosia, on tämän näköisiä kaaria, mitkä se hehkuu punaisena tuo kivien seassa periaatteessa näin. Niin sekin on vastus. Ja silloin joku resistanssiarvo on näin. No, ihan mikä vaan materiaali kun on olemassa, kun johtaa sähköä siis, niin on olemassa joku resistanssi. Niin, semmoinen fakta oli olemassa,
että kupari ja moni muu metalli on hyviä johtimia, eli niillä on silloin pieni resistanssi, on näin. Se oli näin. Että jos sulla on vaikka joku 10 metriä kuparijohtoa, semmoista niinku, vaikka mä nyt sitten halkasijaltaan pari milliä, niin sen resistanssi on 0,1 tai 0,01 ohmia. Että tosi pieni. Olisi näin. Mutta jos se johto, mikä sitten oli äsken, niin jos sen pituus on vaikka 10 kilometriä, siis todella paljon pidempi, niin sitten sen vastuus kasvaa. Se voi olla sitten monta kymmentä ohmia tai monta 100 ohmia. On näin. Mutta toisaalta jokainen sähköjohto, mikä tuolla meillä on, niin siinä on kumia tai muovia päällä, joka on erittäin hyvä eriste. Eli sen muovin tai kumin resistanssi on todella iso. Se voi olla megaohmeja, niin kuin onkin. Se voi olla 100 megaa tai jopa gigaohmi, eli miljardeja ohmeja. Niin sitten sähkövirta, mikä siellä menee, sen sisällä olevassa johtimessa, vaikka se kuparijohdin, niin se menee vaan siinä kuparissa, eikä pääse pois minnekään sieltä. Se on näin. Ja sitten joku muu eriste, lasi, posliini on tuolla, liittyy sähkösiirtoverkkojen, no se on oma asiansa siellä. Ja sitten tuossa on näin siinä, että toisaalta sähkölaitteet on joskus metallikuorisiakin, mutta se on ainoastaan se kuori. Siinä ei ole mitenkään niin kuin se itse se mikä siellä käyttää sitä sähkövirtaa, niin se ei ole siinä metallikuoressa kiinni, vaan se on maadoitettu. Eli silloin se, että kävisi semmoinen homma, että jos siihen metallikuoriseen sähkölaitteeseen tulee joku vika, ja se jännitteinen osa koskettaa sitä metallikuorta, niin sitten se virta pääsee kulkemaan sitten maadoitusjohdot pitkin maahan. Se on näin. Sitten semmoinen asia, että se itse resistanssiarvo jossakin komponentissa tai johtimessa, niin se on aina positiivinen tai nolla. Käytännössä on aina kyllä positiivinen. Se on kyllä joskus todella pieni 0,0001 ohmia, mutta se on kuitenkin positiivinen arvo. Nollaan ohmiin kyllä päästään jäähdyttämällä johdin erittäin kylmään lämpötilaan, nestemäisellä typällä tai heliumilla. Ja sen jutun nimi silloin on suprajohde. Tästä voitte katsoa vaikka Googlesta, mikä se on tarkemmin ottaen. Niin se on tämmöinen asia, että silloin se olisi sitten, että se sähkön siirto, mikä siinä sitten on, energian siirto siinä johtimessa, niin sitä ei kulu minnekään siinä, että se menisi täysin niin kuin estotta paikasta toiseen, mutta tämmöiset konkreettiset käyttökohteet, vaikkapa sitten sähköenergian siirtolinjoina, niin on vielä täysin mahdoton asia, koska se vaatii tosi paljon energiaa, että ensinnäkin tämmöistä nestemäistä typpeä tai heliumia tehdään, ja se jäähdyttäminen näin tuolla, niin se hyötyy ehkä sitten siellä on jossakin muissa kuin sähkösiirtolinjoissa tällä hetkellä, tai niissä pikkujohtimissakin. Ja vieläpä se, että jos nyt sitten jossakin virtapiirilaskuissa, kun tuolla teette, niin jos tulee jostakin joku -10 ohmia, niin se on mahdoton juttu. Ei semmoista ole. Mutta jos sä oot kova tiedemies, sä oot kova keksiä, niin, jos keksi jonkun laitteen, minkä resistanssiarvo on miinus joku merkkinen, niin se on ikiliikkuja ja siinä on vaarassa sitten rikastua semmoisen keksinnön jälkeen.